No niin, tervetuloa psykologian maailmaan. Tärkeä teoria kirjoituksia varten ja kuuluisa teoria muutenkin kehityspsykologiassa, eli sveitsiläisen lapsipsykologi Jean Piagetin teoria kognitiivisesta kehityksestä. Hän jos joku on yksi maailman historian tunnetuimpia psykologeja. Eri listauksissa hän on joissakin ollut jopa Skinnerin jälkeen toisena ja sitten kolmantena Freud, mutta ehkäpä kuitenkin yleisemmin on ollut niin, että ykkösenä on ollut Skinner, kakkosena Freud ja kolmantena Piaget. Näitä tällaisia listauksia 1900-luvun tunnetuimmista psykologeista on tehty. Sveitsiläinen lapsipsykologi, joka jo nuorena osoitti hurjaa älykkyyttä. Hän jo 10-vuotiaana teki ensimmäisiä tutkielmiaan itse, ja niinpä hänestä sitten tulikin tämmöinen älykäs professori. Ja aluksi hän tutki ihan siis omia lapsiaan ja sitten muistaakseni veljen poikia. Eli siis ihan siis, niin hänen se lähtökohtansa oli toimia kentällä. Eli tämä on ollut ihan alusta pitäen se. Hän ei ollut teoreetikko, vaan hän nimenomaan hankki sen valtavan kokemustietonsa niin kentältä. Ja hän on skeemasanan psykologian tuoja. Ja tällä skeemalla hän siis tarkoitti sitä sisäistä mallia, mikä on nykyäänkin se näkemys siitä. Nykyisin skeema on vaan kehitelty vielä eteenpäin. Mutta sitten Piaget kehitteli tähän skeemaan sellaiset termit kuin assimilaation ja akkomodaation, joista siis ne tarkoittaa, ne sanat on muuten semmoiset, mitkä pitää osata. Eli hän on sitä mieltä, että skeemojen kehittymisessä, kun Ulrich Neisser kehitti sinne sitten myöhemmin havaintokehäteorian 70-luvun lopulla, 80-luvun alussa, niin jo Piaget paljon sitä ennen kehitti niin kun ajattelun perusmekanismi, miten skeemoja syntyy. Niin hän käytti tämmöisiä kuin assimilaatio ja akkommodaatio, jotka on hyvä muistaa. Tämmöinen muistisääntö on se, että siinä on S-kirjain, sulauttaminen. Akkom, siellä on M-kirjain, mukauttaminen. Eli ne suomennokset. Assimilaatio, sulauttaminen, akkommodaatio, mukauttaminen. Aina on hyvä opetella tällaisia helppoja muistisääntöjä. Ja nyt sitten nämä, mitä nämä tarkoittaa, niin assimilaatio tarkoittaa sitä, että kun sinulla on olemassa jo skeema, otan esimerkiksi tämmöisen, mitä mä hirveän paljon käytän, että esimerkiksi on nähnyt koiran ja oppinut tuntemaan koiria. Ja sitten lapsi on iskän kanssa tai äidin kanssa pihalla ja sitten näkyy semmoinen kuin villakoira. Niin lapsi oppii siinä, se skeema, vanha skeema täytentyy, eli se sulauttaa siihen vanhaan skeemaan, mikä sillä on jo, uuden asian, joka myöskin on, tarkoittaa koiraa. Eli siinä ei sinänsä siis synny uutta skeemaa, vaan vanha skeema täydentyy. Ja näin meillä tapahtuu koko ajan opittaessa. Eli kun me opetaan vaikka psykologia uusia asioita, niin se on psykologiaskeeman, vanhan psykologiaskeeman täydentymistä. Opimme siihen skeemaan uutta. Kun taas akkommodaatiossa, siinä mukauttamisessa taas sitten tapahtuu siten, että siinä syntyy uusi skeema. Me joudutaan muuttamaan kokonaisuudessaan näkemystämme. Eli mä oon ottanut tähän tämmöisen yksinkertaisen esimerkin, että kun lapsi näkee sitten ulkona ollessaan äidin kanssa kissan, niin sitten kun lapsi ei ole aikaisemmin nähnyt kissaa, niin sitten se sanoo taas, että koira, niin silloin äiti korjaa, että hei, se on kissa. Ja kissat sanoo miau, koirat sanoo hau hau. Ja kissat on vähän tommosia pienempiä, niillä on tommonen pitkä häntä usein pystyssä ja sitten se kertoo niistä ja sitten lapsi oppii siinä tämän uuden skeeman. Eli syntyy uusi skeema, kissan skeema. Että tää on niinku se ne ajattelun perusmekanismit, mitenkä se syntyy. Ja sitten hän Piaget nimenomaan loi näistä skeemoista monenlaisia asioita. Hän kertoi, että lapsella tietyssä ikävaiheessa on sitten esimerkiksi kierittämisskeema, että kun pallo pyörii, niin sitten vaan lapsi itseänsä kierittää lattialla. Ja sitten erityisesti Piaget käytti tätä avaamisskeemaa, eli kun lapsi oppii avaamaan jonkun oven, niin sitten lapsi avaa kaikkia mahdollisia ovia ja luukkuja, mistä vaan kahva löytyy.
niin lapsella on avaamisskeema syntynyt. Ja tämä on tietenkin semmoinen, se näkee joka päiväisessä elämässä pikkulasten vanhemmat tätä avaamisskeemaa. Piasen teoria käsittelee siis sitä, miten kognitiivinen kehitys menee eteenpäin. Eli siis miten omaksutaan havaitsemista, tietämistä, eli ajattelua, miten muisti kehittyy ja miten kommunikaatiotaidot kehittyy. Ja hän käsitteli näitä kaikkia. Vähiten ehkä periaatteessa muistia, mutta sitten jo esimerkiksi kielellisyydestä otinkin edellisessä osiossa Piasen ja Vygotskin eron. Siinä näkyy kuvia Jean Piasesta, maailmankuulusta lapsipsykologista, joka todella teki aivan merkittävän uran aikanansa. Piippu hampaissa näkyy olevan miehellä lähes kuvassa kuin kuvassa. No, minkäpä tuolle tekee? Ja kognitiivisen kehityksen vaiheita on 4. Ne ovat helpot muistaa, koska ne myöskin selittävät itse itseään. Sensomotorinen kausi on ensimmäinen, ja se on lapsella noin 2 ensimmäisen ikävuoden aikana, noin 0-2-vuotiaana lapsella on sensomotorinen kausi. Ja huomatkaa se sana, sensomotorinen. Sensorit on meidän aistit. Silmät, korvat, haju, maku, tunto. Eli sensorinen. Ja sitten motorinen, motoriikka, liikkeet. Eli tämä kausi on hyvin yksinkertainen ja selkeä. Aistit ja liiketoiminnot alkavat toimia yhdessä. Eli vauva tavoittelee mobiileja, joka on sen yläpuolella. Se näkee sen, aistii sen, se ojentaa käteensä ja pyrkii tavoittelemaan sitä. Eli 0-2-vuotiaana lapsella kehittyy huikealla vauhdilla aistien ja motoriikan yhteistoiminta. Se on ensimmäisen vaiheen perusasia. No sehän tuntuu siltä, että eihän tämä liity mitenkään kognitiivisuuteen, mutta sehän liittyy täysin kognitiivisuuteen. Sehän liittyy havaitsemiseen. Eli siis nimenomaan havaintopsykologia on kognitiivista psykologiaa. Ja sitten lapsen ajatteluun se liittyy sitä, että lapsi oppii ymmärtämään sen, että nuo esineet tuolla, niihin voi vaikkapa tarttua. Eli se on jo sellainen selkeä kehitystie. Nyt rupeaa kehittyä niitä skeemoja juuri tästä heti alusta. Ja sitten lapsella on tapana jäljitellä, eli mallioppiminen on erittäin keskeinen osa sitten oppimista, joka myöskin kuuluu kognitiiviseen psykologiaan. Lapsi elää 0-2-vuotiaana, niin kuin vielä vähän sen vanhempanakin, tässä ja nyt hetkessä. Eli siis usein puhutaan tällä tavalla, että lapsen ajattelu on havaintoajattelua. Lapsi ei kauheasti muistele menneitä eikä suunnittele tulevaisuutta, tällainen pieni vauvaikäinen tai taaperoikäinen, vaan sen elämä on tässä ja nyt, tarpeiden mukaan elämistä. Eli kun se kokee, että on nälkä, aletaan itkemään ja vaaditaan maitoa. Et siis se on ihan niin kuin, vähän niin kuin usein sanotaan, että eläimet ovat havaintoajattelijoita, niin vastaavalla tavalla vauvoilla olisi tämä keskeistä. Ajattelu on sidonnainen tässä ja nyt hetkeen. Se on sidonnainen vielä vähän vanhempanakin. Mä muistan esimerkiksi oman kummipoikani, joka asui aikanaan Porvoossa. Ja silloin mä soitin puhelimella hänelle ja hänen isälleen usein. Ja sitten se poika halusi aina puhua kanssa mun kanssa. Niin tää poikani, kun meni paloauto, mäkin kuulin puhelimeen, kuinka siellä menee paloauto siellä tiellä. Niin sitten se poika alkoi heti selittää, että hei, kato, tuolla menee paloauto, niitä tulee useampia. Ne menee tuolle, onkohan jossain tulipalo. Eli se osasi puhua tosi hyvinkin. Eli se oli semmoinen 3 vanha suunnilleen. Ja sitten, mutta se puhui koko ajan, katso, näetkö. Eli se oli tässä ja nyt hetkessä, eikä se kyennyt ymmärtämään, että minä olen eri paikassa. Ja minä en voi nähdä sitä, mitä hän siinä selitti. Yksi semmoinen kiistelty asia Piasen teoriassa on ollut hänen käsityksensä esinepysyvyydestä. Piasella nimittäin oli semmoinen ajatus, että pieni vauva ei ymmärrä esineiden pysyvyyttä. Esimerkiksi senkään ikäinen vauva, joka kykenee istumaan syöttötuolissa, ei vielä ymmärrä, että esineet ovat tässä maailmassa olevassa. Piase teki semmoisen tempun. Tässä on tämmöinen jääkarhu, kivan näköinen. Olen saanut tämän aikoinaan, kun sain aivoverenvuodot, niin sitten mun oppilani ostivat mulle tämän lahjaksi. Ja mä olen sen pitänyt sitten itselläni tietenkin.
niin tämä esinepysyvyysajattelu oli sellaista, että nyt kun sieltä vauva, sinä, hei, niin sinä katselet tätä jääkarhoa, niin sä haluat sitä tavoitella. Ja ojennat käteesi ja pyrit tavoittelemaan sitä. Mutta Piasella oli semmoinen näkemys, että kun tähän tulikin eteen yhtäkkiä, lakana vedettiin tähän eteen, niin lapsi ei enää etsinytkään sitä pupua, jota siinä muistaakseni Piase käytti. Ja tämmöistä leikkipupua. Siis Piase ajatteli, että lapsen mielestä sitä pupua, eli tätä jääkarhua, ei enää ole olemassakaan. Ja Piase oli tässä väärässä. Hän oli sitä mieltä, että sitten noin 2-vuotiaana on kehittynyt tämän kauden lopulla tämä esinepysyvyys. Nykypsykologit on sitä mieltä, että jos tämä jääkarhu esimerkiksi pieneltä lapselta putoaisi, että se leikkii sillä siinä syöttötuolissa, että se putoaa lattialle johonkin niin, että se ei näe sitä, niin pieni lapsi tajuaa, että se jääkarhu on olemassa. Mutta nykypsykologian mukaan pienellä lapsella ei ole niin paljon kykyä, mielenkiintoa sitä kohtaan, keskittymiskykyä, että se piittaisi siitä kauheasti, vaan sen huomio alkaa kiinnittyä muihin asioihin. Se, jopa väitetään, että todella pienet vauvat ymmärtävät esinepysyvyyden. Että ne eivät maailmasta katoa. Ei tietenkään nyt ihan kauhean pienet, mutta kuitenkin jo niin kuin tuollaiset alle 1-vuotiaat. Tätä on tutkittu nykyään paljon ja psykologit ovat vähän eri mieltä tässä siis Piasen kanssa. Piasen toinen vaihe on esioperationaalinen vaihe. Ja siinä siis se tulee siitä, että siis esioperaatiot, eli mitkä on esi? Ne on, siis ajatteluoperaatiot ovat vasta esiasteella, ne eivät ole vielä täysin kehittyneet. Ja tähän aluksi Piaseen jakoo tämän, ja siis yleensä Piaseen jakoo tämän esikäsitteelliseen ja intuitiiviseen vaiheeseen, joita nykyään ei enää oppikirjoissa ole. Ja mä oon lähtenyt nyt seuraamaan poikkeuksellisesti tätä nykyistä linjaa, että ei lähdetä enää opettamaan näitä kahta välivaihetta, koska kehityspsykologit ovat ne mielellään jättäneet pois. Tässä esioperationaalisessa vaiheessa niin lapsihan on nyt oppinut puhumaan 1,5-vuotiaana ensimmäiset sanat ja nyt 2-vuotiaana esioperationaalista vaihetta ja sen kognitiivista kehitystä kannattelee nimenomaan kielen oppiminen. Ja tämä vaihe siis kestää aina tuonne noin kouluikään asti. Ei joillakin, tässä on vaihtelua tietenkin riippuen lapsista, mutta noin 2-6-7-5-7-vuotiaaksi asti. Ja sehän on riippuvainen todellakin lapsen kehityksestä ja paljonko lapselle puhutaan, luetaan ja niin edelleen. Ja nyt lapsi oppii käyttämään sanoja ja symboleina, eli merkkeinä tietoista asioista. Ja useinhan sitä opetetaan sillä tavalla, mä muistan itsekin, kun lapsi ei osannut vielä puhua, niin jo siinä sensomotorissa kaudessa, niin esimerkiksi mä opetin lasta niin, että se oli mulla sylissä, ja sitten niin se lapsi tykkäsi ihan kauheasti siitä, kun mä sanoin, että missä taulu, ja sitten Eelis osoitti, että taulu, missä metso, jos oli metson kuva, sitten se osoitti sitä, missä auto, ja sitten se osoitti sitä, vaikka ei osannut puhua vielä. Eli lapsi ymmärsi käsitteiden merkityksen, mitä sana merkitsee, vaikkei vielä osannut itse tuottaa sitä sanaa ja puhetta. Nyt sitten tässä vaiheessa opitaan se sanojen tuottaminen ja kielioppi kehittyy oikeastaan täyteensä, koska sitten seuraavana on kouluun lähtö. Ajattelu on edelleen ekosentristä ja esimerkkinä nyt tähän vaiheeseen liittyy Piaseen kuuluisimpia kokeita. Tuo esinepysyvyyskoe oli yksi. Mutta sitten tulee vuorimaisemakoe. Ja se on yksi semmoinen tosi kuuluisa Piaseen koe. Ja siitä voitaisiin katsoa ihan kuva. Piaseen maisemakoe oli tällainen. Siitä on erilaisia versioita minä kuullut ja lukenut. Kerron yhdenlaisen version. Näette, että siinä on maisema ja sinne on pantu positionit, eli paikat, joissa lapsi olisi taikka sitten nukke olisi. Eli se ajateltiin sillä tavalla, että oli tuommoinen maisema ja lapsi istuu tuolilla ja tuo maisema on pöydällä. Ja lapsi pääsee kiertämään koko maiseman.
Hän kävelee ympäri, katsoo, pysähtyy joka kohdalle katsomaan, että mitä maisemalta tästä suunnasta näkyy, mitä tuosta suunnasta näkyy ja mitä tuosta suunnasta näkyy. Ja sitten lapsi menee istumaan, oletetaan nyt vaikka tähän paikalle 3, joka tuolla on. Ja sitten lapselta kysytään, kun nukke on laitettu istumaan tuohon paikalle 1, niin sen jälkeen lapselta kysytään, että mitä nukke näkee. Niin lapsi alkaa kertoa, mitä hän näkee itse tuolla paikalla 3. Eli hän on kiinni omassa havaintoajattelussaan. Hän ei kykenekään asettumaan tuohon toisen lapsen asemaan tai siihen nuken asemaan. Tämä kertoo myöskin siitä, että sitä mielenteoriaa ei vielä ole kehittynyt. Ja niinpä hän kertoo siitä, mitä itse näkee. Hän ei kerro tästä, mitä näkyy täältä kohdasta 1. Eli tämmöinen suunnilleen oli tämä Piasen maisemakoe. Sitten yleiskäsitteet on vaillinaisia, eli esimerkiksi todella monesta asiasta käytetään jotakin tiettyä yhtä sanaa. Mä muistan oman veljenpojan, kun se käytti kaikista traktoreista, lentokoneista, autoista ja muista sanaa kone. Se oli aina niin kiva, kun se äänti sen vielä silleen, kone. Niin se oli, kaikki oli aina kone. Se oli jotenkin hauska. Sitten tietenkin satupuoli on tuonut sen, että lapsilla on paljon tämmöistä maagisuutta. Eli puhutaan peikoista ja tämmöisistä möröistä ja keijuista. Se on tietyllä tavalla voisi sanoa, että jungilaisestihan ne on, voisi ajatella, että ne on jonkinlaisia arkkityyppejä. Mutta sitten taas niin kuin, oikeastaanhan ne on meidän aikuisten historiassa perimässä kulkevia tarinoita, joita me tuotamme lapsille. Ja sitten kerromme niistä. Ne on tärkeitä ne sadut kuitenkin juuri tässä vaiheessa lapsella, kun mielikuvitusta on paljon ja hieman tämmöistä maagisuutta siinä. Sitten semmoinen mielenkiintoinen seikka on, että lapset tekee virheellisiä analogioita. Analogiahan tarkoittaa niin kuin vastaavuutta. Ja mulla on äiti kirjoittanut tähän mun vauvakirjaan tosi kivasti semmoisen analogian, joka on virheellinen analogia. Ja mäpäs luen tämän täältä, koska tämä on niin kuin tosi hyvä esimerkki. Täällä on tämmöinen, kun äitini on pistänyt tänne, kun tässä on semmoinen kohta kuin sanomiani sukkeluuksia. Niin tämä on ihan oikein. Tässä on vielä 4-vuotias Jyky. Mua sanottiin Jykyksi pikkupoikana. Niin kun isi kukkia kastellessa roiskutti vettä myös seinään, sanoi 4-vuotias Jyky, kasvaako kotikin, kun sitä kastellaan? Eli huomaatteko, virheellinen analogia. Tämä on loisto esimerkki minun omassa vauvakirjassani. Että en tiedä, jonkinlaista filosofia, pientä filosofia näköjään ollut 4-vuotiaana. Kasvaako kotikin, kun sitä kastellaan? Koska kukat kasvaa ja siksi niitä kasteltiin. Virheellinen analogia. No sitten havaintoja Piasella ohjaa tässä iässä edelleen vahvasti, siis hänen teoriansa mukaan ohjaa edelleen se, että lapsella on se havainto, että se mitä se näkee, niin se ohjaa sen, että mitä se on. Ja tästä kaikkein kuuluisin on vesilasikoe. Ja katsotaanpa se. Tässä on kuva Piasen vesilasikokeesta. Näistä muuten löytyy tosi hyvät videot myöskin YouTubesta, niin maisemakokeesta kuin vesilasikokeessa. Sieltä näitä on tehty niin kuin aidosti lapsille, ja lapset todella vastaavat juuri sillä tavalla, niin kuin Piasekin ymmärsi, että lapsen ajattelu etenee. Ja lapselta kysytään, ensiksi vesi on A:ssa ja B:ssä, ja lapselta kysytään, että kummassa on enemmän vettä. Lapsi vastaa, että molemmissa on yhtä paljon vettä. Sitten kaadetaan B:stä tuo vesi tuohon C:hen, joka on korkeampi. Niin sitten taas kysytään, kummassako on enemmän vettä? Niin lapsi vastaa, että C:ssä on enemmän vettä. Ja sitten kun kysytään, että no, miten se on mahdollista, että siinä on enemmän vettä, niin lapsi ei osaa sitä selittää. Ja vastaavalla tavalla, jos kaadettiin sen matalampaan astiaan, niin sitten lapsi ajatteli, että siinä on vähemmän vettä. Eli lapsen konkretia oli sitä, että mitä korkeammalla vedenpinta on, sitä enemmän vettä on. Sitten myöhemmin lapsen ajattelu kehittyi pois tästä ja hän oppi ymmärtämään, että vettä oli edelleen yhtä paljon, koska alkutilanteessa oli ollut vettä yhtä paljon. No tämän kauden lopulla
sitten se ekosentrisyys rupeaa vähenemään, ja onhan se totta vie aikakin, koska sitten lähdetään kouluun. Ja samoin sitten nämä virheelliset analogiat vähenee, ja lapsella niin kuin ajattelu alkaa kehittyä huimalla vauhdilla. Mutta se on aika lailla vielä sidoksissa kuitenkin siihen, mitä nähdään ja mitä koetaan. Ja kun kolmas vaihe alkaa, eli konkreettisten operaatioiden vaihe tai kausi, niin huomatkaa, taas nimi kertoo jotakin. Konkreettisten. Eli ajatteluoperaatiot ovat konkreettisella tasolla. Ja tämä näkyy erinomaisen hyvin vaikkapa 7-vuotiaan ekaluokkalaisen matematiikan kirjassa. Miten siellä opetetaan abstraktia ainetta matematiikkaa? Sitä opetetaan konkretian kautta. Eli kun Ollilla on 2 banaania ja sen jälkeen Ville tuo siihen 5 omenaa, niin montako hedelmää on yhteensä? Ja sitten siinä on kuva Ollista, jolla on 2 banaania, ja kuva Villestä, jolla on 5 omenaa, ja sen jälkeen sitten vastauksesti sinne pistetään se sitten kyllä ihan numeraalisesti, että niillä on 7 hedelmää. Ja, mutta se on konkretian kautta me lähtee liikkeelle se. Ja konkretia on alakouluiässä se hyvin tärkeä, eka- ja tokaluokkalaisilla. Ja siksi on hurjan hyvä se, että pieni lapsi pääsee nimenomaan kokemaan aisteillaan sen, mitä opitaan. Ja näin ollen ne kirjat, jos historiasta käsitellään, niin kirjojen tulee olla hyvin kuvitettuja. Samoin kaikki, mitä käsitellään eka-tokaluokkalaisilla. Ja myöskin se, että he saavat kokemuksia nimenomaan biologiassa luonnosta ja kaikessa mahdollisuudessa tämän konkretian kautta. Pikkuhiljaa sitten siinä edetään. Tämä konkretian kausi jatkuu Piasella nyt sieltä 6-7-vuotiaasta 11-12-vuotiaaksi. Ja tämän jälkeen sitten lapsi onkin kasvanut siihen formaalisten operaatioiden kauteen. Tuossa konkreettisten operaatioiden kaudessa, niin siinä kyllä ymmärretään jo syy- ja seuraussuhteita, että jos tekee näin, niin seurauksena on tämä. Ja tähän kuuluu jo aikaisempankin opetukseen, eli niin siinä niin sanotussa oidipaalivaiheessa, joka on siis sama kuin latenssivaihe lapsen elämässä siellä 4-6 vuoteen, niin silloin jo opitaan sitä moraalikäsitystä, eli voi olla tekoni seuraukset voivat olla vääriä ja niistä saattaa tulla rangaistus. Joten siis se on totta kai omaksuttu ja nyt sitten se vahvistuu sosiaalisissa suhteissa vielä enemmän. Tässä vaiheessa tulee myöskin muuten se mielen teoria. Eli sehän on nelivuotiaaksi mennessä tullut, mutta tässähän se on jo täysin kohdallaan se mielen teoria. Ymmärretään, että toiset ajattelee toisin ja niillä on oma mieli ja niitä saattaa sattua, jos minä sanon tällä tavalla. Ja koulukiusaaminen on se, että se ei jossa tahallaan satuteta. Nyt myöskin sitten se vesilasikoe tajutaan, että se on ihan selvä. Jo tuossa tämän kauden alkuvaiheessa ymmärretään se täysin, että veden määrä ei lisäänny. Sitten tulee formaalisten operaatioiden kausi, joka onkin Piasella sitten sieltä 11-12-vuotiaasta eteenpäin, lopultakin Piaseen mukaan jopa jatkumona kokonaan elämän loppuun, mutta sinne on Piaseelle lisätty sitten Piaseen teoriaan se postformaalinen kausi, joka on hyvä lisäys sinne. Formaalisten operaatioiden kausi tarkoittaa sitä, että formaaliset, muodolliset operaatiot viittaa abstraktiin ajatteluun. Ihminen kykenee tajuamaan asioita, jotka eivät ole läsnä, pohtimaan, filosofoimaan asioita, laskemaan matematiikkaa päässään ja niin edelleen. Hänellä on niin kuin kehittynyt looginen ajattelu, hän ymmärtää induktiivisen päättelyn, että yksittäistapauksista voidaan johtaa yleisiä lainalaisuuksia, näin valkoisia joutsenia ja näin taas valkoisia joutsenia, joten kaikki joutsenet ovat valkoisia, paitsi Australiassa, jossa on mustia joutsenia. Ja teoriani romahti. No sitten taas opitaan myöskin deduktiivinen päättely, eli se, mitä yleensä filosofiassa käytetään, että ihminen on kuolevainen, Sokrates on ihminen, joten Sokrates on kuolevainen. Eli siinä yleisestä johdetaan sitten se yksittäistä tapausta koskeva päätelmä.
Että nämä kaikki nyt niin kuin ymmärretään tässä formaalisten operaatioiden kaudessa, jossa myöskin sitten tämmöinen katsomuksellinen ajattelu rupeaa kehittymään ja maailman katsomukset kiinnostaa, varsinkin siinä 15-vuotiaana sitten rippikoulu, Prometeusleiri ja kristinopin koulu ja mitä nyt onkaan eri uskonnolla näitä, niin siinä vaiheessa. Ja on sanottu näin, että 20-vuotiaista länsimaalaisista vain puolet saavuttaisi edes tätä formaalista kautta. Et se on kyllä aika rajusti sanottu, että niin kun suur osa länsimaalaistakin ihmisistä jäisi tuonne konkreettisen operaation vaiheeseen. Et se kuulostaa hurjalta, mutta on se tietenkin mahdollista. Et sitten sitä korkeampaa ajattelua ei sinne ei päästä. No sitten se postformaalinen ajattelu tarkoittaa sitä, ja tämä on lisäys Piaseeseen, tämä ei ole Piaseeta itseään. Se tarkoittaa sitä, että opitaan ajattelemaan oman ajattelun rajallisuus. Eli minä en välttämättä tiedäkään kaikkea. Minun ajatteluni on rajallista. Ja tämä on sen, niin kuin, se suhteellisuus, rajallisuus omassa ajattelussani. Nuorella usein on hyvin mustavalkoiset käsitykset, vaikka aina sanotaan, että vanhukset on niitä, jotka on jämähtäneet paikalleen ajattelussa, niin kyllä ne enemmän on usein nuoret, joilla esimerkiksi on uskonnollisesti, niillä on erittäin vankkumaton se, että on joko Jumala tai ei ole Jumala. Ja se on sitten, siinä ei ole vaihtoehtoa, ei vaihteen varjoa. Kun taas vanhemmiten ihminen rupeaa ajattelemaan niin, että yhtäkkiä maailmassa onkin miljoonat värit ja on eri vaihtoehtoja ja erilaisia näkemyksiä. Kriittisesti kykenee epäilemään ja pohtimaan omaa ajatteluaan. Se on niin kuin tämän postformaalisen ajattelun vaiheen juttu, johon sitten osa aikuisista pääsee. Ja ainakin uskoisin, että aika monet, mä vähän epäilen tuota formaalisen ajattelun, että vain puolet pääsisi sinne. Mä kyllä luulisin, että enemmän pääsee. Kuulostaa aika kurjalta väitteeltä. Siinä pian se.